Nämä linjat ja siitä vetopaikka Pesoselle. Kiekon hakee Aaltonen. Lyö sinne Kontiolalle. Ja Kontiola iskee. Maalin kulmalla Kontiola Hietanen. Suora veto. Ja nyt on komea maali. Pesonen tulee väkisin sieltä Kontiola. Ja lyö maali. On kuuma unta. Mä holvini avaan. Sä peittää kolmella pelaa hyvin Salmisen kova. Veto tulee. Ja Sakari Salminen ratkaisee ottelun. Ei ole Stanley Cupia, mutta nyt tulee sitten taas tämä Suomen ykköstyrkki. Sieltä lähtee hyvä laukaus ja siellä on kiekko maalissa. Pesonen menee maalille, Kontiola laittaa itse ja Lasvaara menee vällä ja voimalla. Ja näin runnotaan kiekko Slovakian maaliin. Ja sieltä lähtee tulinen kuti aivan sinne kuuluisaan yläpeltiin. Maestron näkemys on loistava, sieltä lusikka puolelta ilmiömäinen syöttö. Ja sieltä lähtee sitten Ossi Väänäsen laukaus! Trinidad, Majuri, kaikki on kultaa. Sitten mennään loppuun saakka! Kultaa suussa ja kultaa suussa. Musta kulta on uus musta, kato Midaksen kosketusta. Pelaa keskelle Kontiola! Mä nostan pankisten penkistä, jos on liian kallis se fendi. Ja Kontiola tulee unen, tehkää tästä maali, se on hieno! Ai, mikä maali! Ja Pesonen ja yleisö rytmikkäästi rummuttaa täällä. Poikittais syöttö ja siellä on! Ja sieltä pommittaa Ossi Väänänen ja kiekko on maalissa! Ja sitten on rajua kapinaa siellä maalin edessä ja ai! Kontiola veto lähtee ja siellä on! Sängyn viereltä hippuja. Ja sinne menee ja vihdoin ja viimein! Pelaajat kaatuvat omia aikoja, Hytönen pääsi loistavasti syöttämään! Koska loistava syöttö poikittain ja hieno maali! Sieltä lähtee komea veto ja hieno näyte siitä, että homma toimii. Ja tulee hyvin ja antaa loistavasti Sakari Salmiselle, joka iskee välinöyteen. Granlund liukuu sinne ja Granlundin veto, mikä veto! Ja Piiska menee keskeltä ja Antti sinne! Ja sinne menee! Antti Piiska vie Suomen lohkovoittoon! Nyt tulee kyllä täydellä höyryllä päälle koko leijona miehistö. Rastislava Stania korjailee kiekkoja selkänsä. Pesonen tulee laidasta sisään. Pistää loistosyötön ja sieltäkö tulee maali! Kimppuun, Aaltonen kimppuun. Näin se karvataan nopeasti. Keskelle tulee syöttö ja siitä tulee seuraava tilanne. Ja Petri Kontiola! Ja siellä on Janne Pesonen maalilla ja